Mikä vitun kahvetti mies sieltä pomppas. Todistan, että olen lampun henki, jos välttämättä tahdot. Must tuntuu, että oot vitu ruma. Minä olen ainoa oikea lampun henki. Jaa. No kai sä saatanan hemuli osaat sit toiveen toteuttaa. Neidin toiveen, en sinun. Kusineiti on vitun ahne paska. Sillä ei ole mitään merkitystä. Neiti kutsui minut lampusta. No, mitäs me nyt oikein teemme? Minä ton kahviukon kaivoin hiekast, joten toivo kahvipaketti. Hetkinen, kaulakoru. Neidin toive toteutuu. Odota. Ai, minä en ehtinyt vielä sanoa, millaisen kaulakorun minä haluan. Mitä vittua oikein teet? Kahvipaketin halusin Pelle. Jos pidän hengen tuomasta kaulakorusta, niin sinä saat toivoa seuraavaksi jotain. Nakkaan sut mereen. En vitus jaksa venaa, et se kahviukko palaa. Tästä. Hyvin, hyvin verkalleen. Joo, kyllä mamma keittää hyvät kahvetit tänään. Ei muuta kuin himaan vaan hörppimää. Neiti on hyvä. Oi uskomatonta. Juuri tällaista minä ajattelin. Oi kiitoksia, lampun henki. Ei kestä, hyvä neiti. Teen vain työtäni. Siis tänhän voi lyödä rahoiksi. Kyllä. Jos tän lampun myys museoon ja sut nakkais eläintarhaan, niin kyllä napisis rahulia tilillä.